Enri Littunen, Väinö Altsen koulun rehtori. Kuusi vuotta sitten Väinö Altsen koulu lähti mukaan niin sanottuun Medialuokka-hankkeeseen, joka oli osa opetushallituksen Atrium-hanketta. Atrium-hankkeen kautta pyrittiin kehittämään oppilisympäristöjä suomalaisissa peruskouluissa ja Väinö Altsen koulussa otimme suunnan kohti mediaoppimisympäristöä. Atrium-hankkeen myötä tuli ensimmäiset miniläppärit kouluun, niitä saatiin 50. Ja Kaikilla rinnakkaisluokilla oli yksi medialuokka, joka toimi uuden median käyttäen uutta mediaa, mediaa ja oppimisalustoja. Neljä vuotta sitten päätettiin laajentaa medialuokista mediakouluun yhteisellä päätöksellä. Tarkoitus oli se, että kaikki koulun oppilaat, ei vain medialuokkien oppilaat, saisivat käyttää uutta työskentelytapaa ja ottaa median aktiiviseksi osaksi opiskeluaan. Koulun omia kirjapudjetteja leikattiin ja säästyneillä rahoilla hankittiin päätelaitteita, uusia miniläppäreitä ja hiukan myöhemmin ensimmäiset iPadit kouluun. Kolme vuotta sitten päästiin mukaan Living Schools Lab-hankkeeseen, eurooppalaiseen yhteiseen oppimishankkeeseen, jossa Suomesta oli kaksi koulua mukana, Väinautosen koulu ja Puropellon koulu. Ja sitä kautta aukisi mahdollisuus digikamut yhteistyöhön jonka myötä saatiin kouluun 50 service-päätelaitetta. Nykyisin Väinoautosen koulussa onkin jo 250 erilaista päätelaitetta, perinteisiä PC:itä, miniläppäreitä, iPadeja, Surface-tabletteja. Eli oppilaiden ja laitteiden suhde on yhden suhde kahteen tällä hetkellä. Veinootsen koulussa työskennellään työpareittain. Puhumme mediatyöpareista ja se tarkoittaa kahden opettajan muodostamaa yhteistyöparia, jotka yhdessä jakavat samat päätelaitteet. Tulevaisuudessa verkko otetaan entistä syvällisemmin käyttöön kaikilla koulun luokilla. Nyt ne ovat jo käytössä kaikilla luokilla, mutta osittain vielä tässä vaiheessa hiukan pinnallisemmin. Eli verkko-oppimisalustojen aktiivikäyttöä tulisi tulevaisuudessa lisätä ja aitoa mediatyöpariajattelua kehittää. Tulevaisuudessa Väinö Altosen koulussa oppikirjojen merkitys tulee olemaan todella pieni ja verkossa tapahtuva oppiminen taas muodostaa pääosan opiskelusta. Hanke lähti käyntiin kaksi vuotta sitten Brysselissä, mihin kokoontui näiden Advanced Schools-koulujen johtavat opettajat ja siellä verkostoiduttiin ja tutustuttiin muun muassa tähän tulevaisuuden koululuokkaan. Se vaikutti oikein huikealta ja miten lapsia osallistettiin median keinoin hyvin monella eri tavalla. Meidän koulussa käytetään hyvin mediaa edelleenkin ja me, me käytetään sitä ihan normaaleissa oppitunneissa. Me käytetään läppäreitä, ei niinkään, että se on ATK-omana oppiaineena, vaan miten niitä pystytään nivoamaan. Niin omaan kaikkiin eri oppiaineisiin. Meillä on iPadit käytössä ja miniläppärit ja monenlaiset muut. Ja tietenkään ei pidä unohtaa meidän lippulaivaa eli Väiski TVtä, johon pääsee osallistumaan aina tietyt vuosiluokat, innokkaat oppilaat ja oppimaan niitä asioita. Meillä on käynyt paljon vierailijoita tämän hankkeen puitteissa ja myöskin muualta Euroopasta on ollut, oltu kiinnostuneita, että mitä meidän koulussa puuhataan. Tämä Living Schools Lab Tavallaan loppuhuipennus oli Dublinissa tämän vuoden 2014 keväällä ja siellä sitten nimottiin yhteen, että mitä, mitä jäi käteen tästä hankkeesta. Ja mä voin sanoa ainakin sen, että Väinö Aaltoisen koulun opettajana niin saa olla ylpeä, mitä me täällä puuhataan. Eli hyvin harva muu koulu tekee yhtä monipuolista mediatoimintaa kuin mitä meillä on. Edelleen on jokaisella koululla opittavaa ja meidän ehkä tämmöinen tärkeä tavoite on, että me saadaan jatkettua tätä mediatuutortoimintaa ja se, että se toiminta saataisiin jatkumaan säännöllisesti myöskin siellä yläkoulun puolella. Että Suomessa on hiukan vielä se, että alakoulussa ehkä tehdään paljon mediatoimintaa, mutta sitten se jää sinne yläkoulussa, jää jonnekin harmaaseen alueeseen. Mutta rintarottingilla hyvää työtä tehdään Suomessa. Lyhyestä virsi kaunis, eli tässä LSL-hankkeessa on ylivoimaisesti ollut parasta se, että ollaan täällä Vainoutosen koulussa huomattu, että enemmänkin ollaan TVT-asioissa, niin tuossa TVT niin etulinjassa kuin siellä jälkijunassa. Sitten on ollut tosi siistiä, että ollaan päästy jakamaan sitä, mitä me osataan täällä muille kouluille. Ja ilmeisesti muut koulut on tästä jopa sitten ihan hyötyneetkin. Väinö Aaltosen koululla on tarkoitus olla täällä Turussa johtava TVT ja mediaosaamisen koulu. Me ei olla vielä siellä meidän tavoitteessa ja matkakin on vielä pitkä, mutta mä uskon, että nyt sitten tämän uuden opetussuunnitelman uudistuksen siivittämänä me päästään sitten tähän meidän tavoitteeseemme.